Morkkelis moi! Retkuhan se tässä. Lapsuudestani muistan useita pelejä, mutta yksi muistuu liiankin kipeästi mieleen. Veren, hien ja kusenkatkuinen peli nimeltään Addams Family. Lapsena rakastin ensimmäistä Addams Family-elokuvaa, ja pakkohan se pelikin oli sitten lopulta vanhemmilta kinulta. Mutta jo ensimmäisten minuuttien aikana huomasi, kuinka vitun julma toi peli pystyy olemaan. Otetaan asiasta tarkemmin selvää. Pelihahmosi on Gomez Addams. Tehtävänäsi on pelastaa perheenjäsenet, haalia kasaan 1 000 000 taalaa ja lopulta pelastaa rakkaasi Morticia. Katala tie kohti sydämesi valittua on täynnä esteitä, ansoja ja kaikenlaisia otuksia, jotka tekevät kaikkensa tappaakseen sinut. Fyrkat on levitelty pitkin taloa ja pihoja, mukaan lukien muutama salamesta, joiden etsimisen lapsena tuhlasi moneen monta tuntia. Itselläni, ja tuskin kovin monella muullakaan, oli vuonna 1992 mahdollisuutta mennä internetistä katsoa, että miten jostain kohdasta pääsee eteenpäin tai missä joku salapaikka on. Se piti jumalauta itse löytää, ja siihen meni joskus vitun kauan. No totta kai oli Nintendo Hotline, mihin olisi voinut soittaa, jos olisi uskaltanut. Ja toisaalta sekin maksoi niin paljon, että vanhemmat olisi tullut heti turpaa, jos sinne olisi alkanut soittelemaan. Ai saatana, mäkin haluan, että mun hauta sijaitsee 3 metriä maapinnan yläpuolelta. Hieno paikka. Yksi asia ärsyttää tässä pelissä, vaikka se on hyvin pieni asia. Tää rahan keränne. Kattokaa, tää ei edes riitä vielä. Sitten vasta kun perseellä koskettaa, niin sit vasta saa se. Ja tää kohta, vittu mä en oo ikinä osannut mennä noista. Sitten lähdetään tänne seikkailemaan. Rahan keräämistä. No jumalauta. Ei saatana! Noi, tulihan se sieltä. Talon avain on tällä luurangolla, jota siltä vaan nirri pois ja avaintasku. Vittu, ja osumaa tulee noista vitun luista, mitkä kuljettaa. Jumalauta, tätä peli ei oikeesti pysty mennä läpi ottamatta yhtään osumaa. Ja matka jatkuu kohti vihreää huonetta, josta ei löydy ollenkaan massia. Täältä löytyy vain tällainen luu, jota ei olisi mukaan voitu luurangolta ottaa. Viimeiseen huoneeseen ei kannata mennä, siellä odottaa kuolema. No mennäänpäs talon sisälle. Voi vittu, kuinka halpamainen temppu. Ja jatketaan matkaa pakastimelle. Hohoho, jos pakastin on tän kokonen, vittu mä haluan kyllä nähdä Gomezin viinakaapi. Voi vittu, mä ihan selvästi osuin tohon tasanteelle ja läpi mentiin. Voi saatana. Ja aina kuoltuas joudutta aloittaa lähtöovelta. Vitun siistiä. Voisko toi saatana jääpuikko olla enää yhtään halpamaisemmassa paikassa? Noniin, ja hypätään ja... Jah, tietenkin. Just näin. No niin, ja tää seuraava kohta on ihana. Noin, pallosta yli ja sieltä tulee uus näin, tässä on... Mitä vittua? Just äskenhän mä pystyin hypätä tosta kohdasta, ei saatana. Ja sitten päästäänkin pelastamaan ensimmäinen perheenjäsen, Wednesday, joka sattuu olemaan vaan niin vitu jäässä, että se ei pysty vielä meitä auttamaan. Minkä takia mä nyt pelaan takaisinpäin, kun mä voin tappaa itteni ja päästä alkuun? Ei jumalauta, voi vittu, tää on julma peli. Saatana. No, kokeillaan uudestaan. Vittu, mä en ehtinyt hypätä, saatana. Sitten jatketaan matkaa lämmityskattilaan, jossa Wednesday sulaa ja hän antaa sinulle avaimen ullakolle. Täältä löytyy myös mummo, joka auttaa sinua jahkaalle, että löytänyt hänen jakoavaimensa. Tämä on vähän jännä juttu. Sä et pysty tappaa tota muuta kuin pudottamalla ton kattokruunun se päälle, mutta myöhemmissä vaiheissa se kuolee ihan päälle pomppimalla. Mä rakastan näitä tauluja. Kattokaa festermään tää paskaa tossa. Ja Gomez näyttää ihan Jean Sibeliukselta. Seuraavaksi pelastetaankin käsi, joka auttaa sinua ruhtinaalliset 3 kertaa. Gomez se vaan jaksaa hymyillä. Ei jumalauta. Hei Gomez, sun muija on kidnappattu ja sut pyydetään 1 000 000 taalaa. Hei Gomez, sä kävelet piikkien päällä. Sitten lähdetäänkin pulikoimaan, jonne päästään kirjaston kautta. Otetaan ensin nuotti, laitetaan lurkki soittamaan, sitä kirjoitetaan tanssisaliin, kerätään verhoista massit ja avot mennään ovesta sisälle. Sitten väistellään kaikkea, mikä yrittää tappaa sinut ja hypätään lampeen. Ja nyt paskuus voi alkaa, sillä tämä uiminen, se on jäykempää kuin aamustondis. Okei, siis paljon jäykempää.
Kattokaa miten pien rako hakee toi timantti, tossa sun väkisinkin johonkin. Voi vittu! Noin, säästän tota juustoa, saatana. Vittu! No niin. Vittu tässä joutuu rämpyttää tätä, ai saatana. No niin, siellä on jakoa, vaan sinne pitää päästä. Mene, vittu saatana, perkele. Ja mummo lupaa korjata savumasiinan, joten sekin on hallussa. Sitten vielä tonne pitäisi päästä. Ei helvetti. Okei, ihan rauhassa. Ja nyt mennään. Mennään sinne perkele. Vittu. No niin, sitten uidaan takaisinpäin. Nyt otetaan tuo juusto, kun sitä tarvitaan. No niin. Ja kattokaa, miten paljon siitä tuli energiaa. Voi jumalauta. Voi vittu, siis tollanen kohta, missä oikeesti tarvii energiaa, niin sitten siitä tulee tommonen pikkunen milli. Saatana. Jumalauta. Rahaa. Euro 90 senttiä. Vittu miten vähän energiaa, nyt on pakko selvitä. Mene. Ai saatana. Nyt varovasti. Hyvä, nyt nouse. Vittu, nouse nyt saatana perkele. Oi vittu, mene saatana perkele. Vittu, uhu. Ja sitten mennään ullakolle, joka osaa olla saatana vittumainen paikka. Tämä on sokkel, mutta kaiken lisäksi noi välit, missä sun pitää liikkua, on niin helvetin kapeet. Ja vihollisia tulee koko ajan, ja aina kun niitten päälle hyppää, lentää liian korkealle, joutuu taas menemään alusta. Vittu, toi on rasittavaa. Ja tossa kaapissa on yksi salapaikka, ja luulis, että sinne mennään tosta ovien kohdalta. Mutta ei, sinne mennään täältä kaapin päältä. Eikö ookin loogista? Ja takas se hyllyn luossa et pääse, vaan se putoo täältä taulusta. Ja sun pitää mennä taas alusta alkaen se koko vitu ullakkopaikka. Ja tämä katto on pelin paskin paikka. Tuolta tippuu tiiliä, mitkä pudottaa sut katolta alas. Ja sun pitää kiivetä koko vitun matka uudestaan takas sinne katolle. Sä et yhtään tiedä, mikä tiili putoo, ja noi vitun linnutkaan ei yhtään auta asiaa. No onneksi tota kättä käyttämällä pääsee helposti eteenpäin. Ja tosta napataan vähän savua, ja meidän pienennysrohto on valmis. Me voidaan käydä Bugsley pelastamassa. Mutta ennen sitä mennään savupiippuun. Kerätään vähän massia. No niin, ei saat, ota se säkki, perkele! Vittu saatana! Haluan mennä uudestaan ton kato, ei vittu! Mutta ensin pelastan Bugsley, joka pienennysrohdon ansiosta pienentyy mukaan niin pieneksi, että mahtuu avaimenreijästä sisään. Katsokaa nyt tota punkeroa, toiko mukaan mahtuu avaimenreijästä sisään? Huhhuh! Uudelleen meneminen kesti yli 2 minuuttia ja 10-kertaisella nopeudellakin se kestää 13 sekuntia. Onko tämä nyt sitten hauska pelata, liikkua milli kerrallaan, kun ei yhtään tiedä, mikä palikka putoaa päälle? Vitun siistiä! Kun pyydät lurkkia soittamaan tämän nuotin, niin silloin aukeaa salaovi holville. Nyt pitää vielä valita oikea ketju. Otas tämä. Ja kuolema. No, nopeutaa hommaa vähän. Jaha. Siitä mentiin läpi. Ai vittu. Ja otetaan oikea ketju. Noin. Ja nyt ollaan joella. Botski liikkuu P:tä rämpyttämällä ja taas on erilaisia esteitä edessäsi. Sitten toiseksi viimeinen ovi, jonka Bugsley meille luultavasti avaa. Sitten vaalle, miljoonat tiskiin ja kohtaamaan Fester. Ja katsokaa, kuinka nopeasti Fester liikkuu. Ei ollenkaan sitä hitautta, mitä oli muun muassa Fester's Questissä. 3 osuman jälkeen Fester on historiaa ja sitten kohtaamaan Tali Alford, Gomezin entinen asianajaja. Samoin 3 osumaa hänen päähän ja Tali on kukistettu. Sitten vain pelastamaan Morticia. Että semmoista tällä kertaa. Itselläni on vähän niinku semmonen viharakkaussuhde kyseistä peliä kohtaan, että onhan siinä niitä huonoja hetkiä, mutta on siinä hyviäkin hetkiä. Kannattaa ihmeessä tsekata, jos kiinnostaa enää ton jälkeen. Minä olen Retku. Nähdään taas joskus.